Jetejä! Paljon jetejä! Ja ne syövät namimarjoja! Läpäsimme marjarakkaat! Mitä me nyt tehdään, Tuire? Anteeksi, jetit, mutta kaikki nuo marjat eivät ole teidän. Ehkä meidän pitäisi lähteä. Nam nam nam. Olen Ninja Katti, enkä namimarja. Marjoja ei saa ottaa ilman lupaa. Sateenkaarikuningas ja maanviljelijä Masur tarvitsevat marjoja. Sateenkaarikuningas. Kaipaat sateenkaarikuningas? Sateenkaarikuningas! Sinä kaipaat sateenkaarikuningasta. Osaatko jetien kieltä? Onko hullumpaa kuultu? No, osaan minä vähän jetiä. Terve! Kerroinko, että olen Ninja Katti? En ole vauva jeti. Kiitos vain. Laske minut, voi pojat. Sateenkaarikuningas, oletko siinä? Tuire, ihana kuulla sinusta. Löysitkö namimarjani? Löysin, mutta sinun on paras tulla jetien luolaan. Heti paikalla. Tulen heti. Kiitos. Oi, jeti-ystäväni heräsivät etuajassa. Niin paljon etuajassa, että namimarjapiirat eivät olleet valmiita. Ilman piirakoita raukkaparat melkein nääntyivät nälkään. Hyvin toimittu etsivät Tuire ja Barnaby. Ratkaisitte mysteerin. Niin, ne katuvat valtakunnan kaikkien marjojen syömistä. Ai, niin minäkin kadun. Huolet pois, isot karvaystäväni. Me ymmärrämme nyt. Kiitos! Entä jos jetit heräävät etuajassa ensi keväänäkin? Mitä jos silloinkaan ei ole piirakoita? Sitten ne vievät taas kaikki marjat. Safiirin sini. Tuire, se tosiaan on ongelma. Onko ideoita? On minulla yksi iso idea. Mamma Jeti, anna vauvalle marja. Jetit, muututte marjasyöjistä marjan viljelijöiksi. Opetamme teidät kasvattamaan omat namumarjat. No ajatus! Tässä menee hetki. Aika käyttää viimeinen toive. Chip chap chup, mä valitsen sut! Herätys kasvoin! Toive toteuduu! Kasvoit, muutetaan tuo verso puskaksi. Namimarja puskaksi. Kestä. Kasvattakaa lisää puskia, niin teillä on aina marjat valmiina jätikevättä varten. Ja mikä voittaakaan namimarjat? Namimarja piirakka! Hei! Hienoa työtä, sateenkaarikuningas! Meitähän on kuusi. Onko sinulla taas selkäpaidon vihdoin?